1.9.2009 aamulla mun elämäni muuttui täysin. Kaaduin vatsalleni ihan suorin jaloin. Vasen jalkani petti ja puhe käyteli. Mun mies järkytty ja mun lapset järkytty. Ne itki. Mä olin hiuskarvan varas, että mä en olisi tässä enää. AVH eli aivoverenkiertohäiriöt. Niillä tarkoitetaan kaikkia aivoverenkiertohäiriöitä, eli sekä aivoveritulppia eli aivoinfarkteja ja toisaalta tiekohtauksia, jolloin tämä infarkti ei jää pysyväksi tai tukos ei jää pysyväksi. Sitten meillä on aivoverenvuorot, joita on kahta päätyyppiä, SAV eli lukinkalvollinen verenvuoto ja toisaalta verenvuoto aivoaineen sisälle eli IC-vuorot. Aivoinfarktissa aivovaltimo menee tukkoon ja tämä aivoalue jää ilman verenkiertoa, eli ilman happea, ilman sokeria. Ja tällöin varsin nopeasti tämän alueen aivosolut kuolevat, eli tämä tukoskohta aivoissa joutuu pysyvään kuolioon. Aivovaltimotukos voi syntyä paikallisesti aivovaltimossa, tai sitten se voi olla peräisin kauempaa verenkierrosta. Se voi olla peräisin sydämestä tai kaulavaltimosta, josta se hyytymä kulkeutuu aivovaltimoon ja tukkii sen. Itse syntyisissä aivoverenvuodossa me jaetaan ne kahteen päätyyppiin. Meillä on SAV eli lukinkalvollinen verenvuoto, jossa aivovaltimopullistuma eli aneurysma, usein sieltä löydetään tällainen taustalta, se puhkeaa ja verta vuotaa aivojen pinnalle. Sitten meillä on ICH, eli verenvuoto sinne aivoaineen sisälle. Ja tässä useimmiten siellä on verenpainetauti vuosien kuluessa haurastuttanut pieniä aivojen syvällä aivoissa olevia verisuonia, joista yksi sitten puhkeaa ja verta vuotaa aivojen sisälle. Ja tänne syntyy tälle verenvuotoalueelle kudostuhoalue. Ja tämä kudostuho on myöskin pysyvä, vaikka se veri sieltä pikkuhiljaa viikkojen ja kuukausien kuluessa sitten häipyykin pois. Tiekohtauksilla tarkoitetaan täysin ohittunutta verenkiertohäiriötä joko aivoissa tai silmän verkkokalvolla. Useimmiten oire ohittuu jo 15 minuutissa, viimeistäänkin tunnissa. Ja tästä ei jää mitään pysyvää vauriota aivoihin eikä aivokuvissa näy jälkikäteen mitään infarktia. Tiekohtauksessa kuitenkin on ihan yhtä kiire kuin aivoinfarktissa, koska ne syyt siellä taustalla ovat ihan samanlaiset. Ja itse asiassa siihen liittyy vielä suurempi uusiutumisriski kuin aivoinfarktiin, ja usein tämä uusiutuminen tapahtuu jo lähipäivinä. Aivoverenkiertohäiriöiden vaurion laajuus riippuu siitä, että mihin paikkaan siellä aivoissa tämä vaurio on tullut, ja myöskin siitä, että miten iso se on kooltaan. Aivoinfarktin tyypilliset oireet ovat toispuoli heikkous, siihen voi liittyä saman puolen tuntohäiriö tai joskus lihasvoimat ovat yhtä hyvät, mutta toinen puoli on kömpelömpi. Usein sama suupieli roikkuu. Sitten meillä on kahden tyyppistä puhehäiriötä. Puhe voi mennä semmoisen sammaltavan puuromaiseksi tai toisaalta ei pysty puhumaan ollenkaan, että sanat ovat haussa. Sitten meillä on tietynlaiset näköhäiriöt voivat johtua aivoverenkiertohäiriöstä, eli niin että toisen silmän näkö hämärtyy kokonaan, ihan niin kuin verhot vedettäisiin eteen. Usein se sitten saattaa korjaantua. Tai niin, että molemmista silmistä toinen puoli näkökentästä menee hämäräksi. Kaikkein suurin riskitekijä on ikä. Sille me ei kukaan mitään voida, niin siitä ei kannata nyt niin paljon puhua. Sen sijaan meillä on suuri joukko hoidettavia riskitekijöitä, eli sellaisia riskitekijöitä, joihin me voimme itse omalla toiminnallemme elintavoilla tai toisaalta lääkehoidolla huomattavastikin vaikuttaa. Näistä kaikkein tärkein ja se kaikkein tavallisin riskitekijä on verenpainetauti, joka altistaa sekä aivoinfarkteille että aivoverenvuodelle. Semmoinen keskimääräinen tavoite verenpaineessa on 135/85 tai sen alle. Aivoinfarktille altistaa myös muita riskitekijöitä, joista tavallisimmat ovat sydänperäiset syyt, joista kaikkein tärkein on eteisvärinä.
Myöskin sepelvaltimotauti voi altistaa diabetes, kohonneet veren rasva-arvot, tupakointi, liiallinen alkoholin käyttö, ylipaino tai liian vähäinen liikunta. Ensimmäisenä päivinä mä en pystynyt nukkumaan kunnolla. Mä pelkäsin koko ajan, että jospa mä saan uuden aivoinfarktin, niin se vaara oli tosi suuri mulla. Sitten mä en saanut uutta aivoinfarktia. Tässä olon jaelossa mä pystyn kävelemään, puhumaan ja liikkumaan ja jumppaamaan. Mulla on aivan ihana elämä nyt.